aika hienoa musiikkia. Eikö hetken tässä on nairuut? Spiikkaa jotain. Onko se päällä vai? Vittu mä en näe, et missä toi kameran linssi on tossa raivassa. Hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat. Pystymme viholliset. Minä olen Kodpyry ja sinä et. Niin hyvässä kuin pahassa. Tämä vlogi kuvataan karmiinin punaisena yönä, joka on päivämäärältään hieno päivä, jota en muista, mutta perjantai 10-11 kuukautta, eli elokuuta, kai juu. Klassikossa ja suhisee, kun karmiinin siis punaisen kuninkaan hovi avaa porttinsa. Mutta mikä tekee klassikon? Tätä sieltää pohtia, muttei liikaa, sillä kaikkea ei voi eikä kannata selittää. Jaksoja soitetaan koko yö, eli oliko se sitten 8 jaksoa. Tänään kuulemme progen klassikoita, ja sellaiset aloittaa Van der Graaf Generator, joka miettii ajan olemista kappaleessa Darkness. Ja meillä on täällä karmiinin punaisena yönä samalla sen lisäksi, että kuunnellaan progia, niin meillä on myös Pokemon-pelien lanit, mitkä eivät edisty. Jotka eivät tällä hetkellä edisty paljon, koska kukaan ei tällä hetkellä pelaa. Mutta me pelattiin jossakin kohtaa erittäin aktiivisesti. Ja lisäksi stalkattiin ihmisiä Facebookissa ja soitettiin 02 ja pyydettiin viestiä. Ai siellä oli. Mulla on yksi tärkeä ilmoitusasia, minkä mä sitten ilmoitan joskus myöhemmin. Saatte kuulla sen sitten myöhemmin silloin. Siinä videossa, minkä mä sitten teen silloin myöhemmin, mutta niin, toistaiseksi tää taisi olla tässä, ellei joku meidän lannittajistamme halua sanoa jotain. Jos mulla ei oo täällä. Tää ei voi. Kerro mielipiteesi kuulutuksesta. Kuulutus on hyvä juttu. Mulla on viesti Ollelle. Feidereille ei jätetä mitään. No niin, joo. Assu tyytyi vain tuijottamaan kameraa eeppisen näköisesti. Tässä se on kaikki muut saa katsoa tää video YouTubesta, paitsi Olle, koska Feidereille ei jätetä. Totta tota. No mut ei Olli sitä tiedä ennen, kun se on kattonut tohon. Oikein se. Elikkä, toisin sanoen, Olli herralla klikkaa pois videosta nyt, muut saavat katsoa loppuun. Ja loppu taitaa olla tässä, eli hei hei.